Karmapa, Jumaluuden kaksi tietä, on Arto Halosen ohjaama elokuva, joka kertoo kahdesta karmapasta, kahdesta palvotusta pojasta, elävistä buddhista, sekä siitä suuresta uskonnollisesta ja poliittisesta mullistuksesta, minkä heidän olemassaolonsa on synnyttänyt, ja mikä sai Kiinan muuttamaan Tiibetin politiikkaansa. TV2 esittää nyt ajankohtaisena uusintana tämän palkitun elokuvan, sillä uuden vuosituhannen vaihteessa Tiibetissä asustanut Karmapa pakeni Kiinan rajoittavan ja ahdistavan politiikan tieltä Intiaan. Nyt näyttävä elokuva on toteutettu vuosien 1994-1998 aikana.